Kanva on mainio työkalu roolipeleihin. Pysyt sillä luoda portreitteja hahmostasi, tai sitten pelijohtajana pysyt käyttää luomaan erilaisia portreitteja, millä näyttää pelaajille, minkälaisia tyyppejä he kohtaavat. Kiitos tekoälyn. Ne kuvat voivat olla juuri sen näköisiä kuin haluat, eikä niin ne tarvitse olla mitään paljon kauan aikaa sitten nähtyjä stokkikuvia. Voit käyttää tätä myös näyttämäksesi maisemia pelaajille, jos haluat näyttää vaikka millainen miljoo oikeasti on, ja taaskin tekoäly hoitaa kuvien luomisen. Katsotaan ensin, miten voit tehdä portreettikuvia ja sitten lähdetään tutustumaan, miten voit tehdä jopa esityksiä, minkä avulla voit esitellä helposti sitten eri maisemia tai muita EPH-hahmoja, mitä pelaajat kohtaavat. Portreitteja luodaksesi tulee osoitteeseen canva.com ja kirjaudu sinne sisään tai rekisteröi ilmainen käyttäjätunnus. Mikään, mitä tässä videossa näytän, ei maksa mitään. Komennas sitten täältä laadi suunnittelumallit ja valitse haluamasi suunnittelumalli. Mikäli haluat vain omalle hahmollesi luoda kuvan, Yleensä sopivin on Instagram-postaus tai joku muu neljön muotoinen kuvasuuden. Periaatteessa voit välitä myös melkein minkä tahansa muun koon tälle. Tämän jälkeen siirry kohtaan sovellukset ja etsit täältä tekstistä kuvaksi. Huomioi, että kun olet kerran käyttänyt sitä, se jää suoraan painikkeeksi tänne sivupalkkiin, jolloin sitä ei tarvitse enää hakea sovellusten alta. Itse esimerkiksi olin jo käyttänyt sitä. Pelihahmojen kuvien tekemiseen syötä seuraavat avainsanat tänne. Aloita kirjoittamalla RPG Portrait. Tämä luo hieman Baldur's tyylisiä hahmokuvia. Tämän jälkeen syötä kuvaus, minkälaisen hahmon haluat tehdä. Esimerkiksi laitan tänne nyt ihan vain avainsanat RPG Portrait, Warrior, Barbarian ja Axe. Seuraavana valitse tyyli. Tyyleistä kannattaa ottaa tämä näytä kaikki-nappi ja sen jälkeen etsiä konseptitaide. Omissa testeissäni tämä tuotti aina parhaat vaihtoehdot ainakin tämmöiseen taiteeseen. Voit testata myös muita kuten retro-anime ja anime -tyylejä, mutta itse ainakin sain parempia tuloksia konseptitaiteella. Alhaalta voi valita vielä myös koon. Tässä tapauksessa itse alue on neljönmuotoinen, joten valitsen tähän neljönmuotoinen myös. Se sopii yleensä hahmokuviin parhaiten. Ja komena sitten luomisen. Kanava alkaa tämän jälkeen luomaan kuvaa, enkä nopeuta tätä videota tässä kohtaa nyt ollenkaan, niin näemme sen nopeuden, millä se näitä kuvia luo. Ja täältä meille alkaa tupsahtelemaan muutamia kuvia. Kaikki niistä ei välttämättä ole onnistuneita. Esimerkiksi tämä yksi on leikkaantunut keskeltä kahtia jostain syystä. Ja jos yksikään näistä ei ole onnistunut, huomaa, että voit komentaa luo uudelleen täältä alhaalta korjataksesi näitä. Kun löydät sopivan, voit tuoda sen tänne joko napsauttamalla, jolloin kuva tuodaan tällaisena pikkuruutuna, mitä voit sitten suurentaa ja pienentää täällä vapaasti. Tai jos haluat sen täydelle ruudulle ikään kuin niin isoksi kuin mahdollista, raahaa se tuolta napsauttamisen sijaan ja tiputat tähän reunaviivan päälle tällä tavalla, jolloin kuva automaattisesti sijoitetaan tänne suurena. Kas näin. Mikäli haluat kuvan sitten ladata itsellesi, komennon lopuksi täältä jakaminen ja lataa. PNG-formaatti on yleensä sopivin, tosin jos haluat JPG, voidaan myös valita hieman pienempää tiedostokokoa varten. Komenna sitten lataa, ja näin kyseinen kuva on tallennettu tietokoneellesi, ja voit lähettää sen eteenpäin pelijohtajallesi tai muille pelaajille esitelläksesi minkä näköinen hahmosi on. Tämän vaikeampi ei ole luoda hahmokuvia. Mikäli haluat luoda lisää kuvia, panen merkille, että toi totta kai luoda niitä tässä, mutta jos haluat tallentaa ne myös kanvaan, voit alhaalta komentaa tästä kuvan alta lisää sivu, jolloin saat tähän ihan niin kuin toisen sivun, mihin voit tuoda toisen kuvan. Tässä tapauksessa tuon täältä toisen näistä jo luomista, niin ettei meidän tarvitse odotella uudestaan. Kas näin? Eli tässä samassa kanvatyössä voi sinulla olla useita eri kuvia. Mikäli haluat näiden ylälaitaa, voi käydä kirjoittamassa myös otsikot. Tällä tavalla pysyt helposti kärryillä mistä hahmosta esimerkiksi on kyse. Koska näin. Mutta nyt olemme tehneet portraitteja. Katsotaanpa miten voit käyttää tätä myös pelijohtajana hieman paremmin. Suljetaan tämä työ. Huomioi, että työt, mitä teet kanvalla tällä tavalla, löytyvät tältä kanvan etusivulta. Kun tästä menen nyt alaspäin, täältä löytyy äskeinen suunnittelumalli. Nyt kuitenkin haluaisin tehdä jotain, mikä pelijohtaja voi hyödyttää. Nimittäin haluaisin tehdä semmoisen, että kun peli etenee, voisin näyttää pelaajille niitä EPH-hahmoja, mihin he kohtaavat, tai maisemista kuvia, missä he ovat. Tätä varten komennan täältä Laadis-suunnittelumalli ja valitsen täältä tämmöisen vaihtoehdon kuin esitys. Huomio, että saatat joutua hakemaan sen. Esitys 16.9 on sopivin, koska se kuvasuhde toimii parhaiten. Tämä luo sinulle pohjan, johon voit lähteä rakentamaan sanalla sanoen esitystä. Mikäli haluat, voit käyttää valmiita malleja, mitä löydät kanvan etusivulta, mutta tässä esimerkissä emme huomioi niitä. Suuntaan taas kohtaan tekstistä kuva. Haluaisin nyt luoda esityksen, missä voisin näyttää hieman minkälaisia NPC-hahmoja pelaajat kohtaavat. Syötän tänne taas RPG Portrait hakusanaksi ja sen jälkeen lyhyen kuvauksen. Valitsen alapuolelta tyyleistä taas, konseptitaiteen ja neljän muotoisen ja komennan luo oma kuvasi. Automatiikka lähtee tuottamaan sitten sisältöä ja voimme sen tuoda tänne esityksessämme näkyville. Sieltähän näitä alkaa tulemaan. Valitsen tältä sopivan. Tässä tapauksessa napsauttamalla sitä, koska en halua sitä täyden kokoiseksi, ja sijoitan sen tänne sillä tavalla kuin haluan. Suurennassa myös hieman. Tämän jälkeen voin tähän viereen käydä laittamassa tekstikentän. Hyppään tekstivälilehdelle, komennan lisää otsikko, tänne tulee otsikko. Kirjoitan siihen, mitä haluan, ja sitten raahaan tekstin haluamani paikkaan. Tekstiä siirretään niin, että napsauta aluetta sen ulkopuolelta, ettei laatikko ole valittuna, ja sitten vedä se sinne, haluat. Voin toistaa tämän niin monelle dialle kuin haluan. Eli kun haluan luoda nyt lisää dioja tähän esitykseen, missä esitellään erilaisia näitä hahmoja, niin komennan tästä lisää sivu ja toistan äskeisen, eli suuntaan tänne tekstistä kuvaan. Komennan tästä Aloita alusta, että saamme toisen hahmon. Jälleen aloitan RPG Portrait-hakusanalla. Laitan tällä kertaa hakusanaksi esimerkiksi Health Mage. Komennan sitten Tyylit ja Konseptitaide. Huomioi, että kuvauksissa kannattaa olla hieman yksityiskohtaisempi, jotta saat hahmostasi juuri sen näköisen kuin haluat. Olen jättänyt nämä kuvaukset nyt hyvin lyhyiksi, jotta videossa ei tarvitsisi odotella kirjoittamista sen enempää. Joka tapauksessa kanava taas luo meille kuvan, jonka voin tuoda tänne näkyville. Ja tässä tapauksessa esimerkiksi nämä eivät täysin onnistuneita ole, joten komennon luo uudelleen. Ja näin kirjoitusvirheen korjattua me saimme parempia kuvia. Poimin tältä sellaisen, minkä haluan napsauttamalla. Sijoitan sen haluamaani paikkaan ja lisään tälle myös tekstin. Huomio, että jos teet hienon pohjan tähän, niin sen sijaan, että rakentaisit tämän koko jutun kokonaan käsin aina, voit tehdä duplikaatteja olemassa olevista. Esimerkiksi nyt kun minulla täällä kaksi diaa on, siirrän hiiren tämän toisen dian päälle, painan siitä kolmea pistettä ja komennan täältä kopioissivu. Tämä luo minulle siitä kopion tänne alas. Tällöin tästä kopioista voin totta kai käydä deletoimassa tässä olevan kuvan napsauttamalla sitä ja painamalla roskakorin kuvaa. Sekä siirtyä tekstistä kuvakohtaan ja tuoda täältä toisen. Tässä tapauksessa tuon nyt samasta aiheesta kuvan, mutta olisin yhtä hyvin voinut generoida myös uuden. Kas näin. Tämän jälkeen tietysti käyn muuttamassa tämän tekstin täältä. Ja näin olen saanut uuden dian aikaiseksi. Katsotaan vähän muitakin. Nyt olen tehnyt tämmöisen esityksen, millä minulla olisi helppo näyttää pelaajille hahmoja, joita he kohtaavat. Mutta entäpä jos haluan näyttää myös jotain muuta, niin kuin hirviöitä? Voin käyttää tätä samaa tekstistä kuvaa juttua myös siihen. Syötän tänne RPG-hakusanan, sen jälkeen kuvauksen. Esimerkiksi laitan tänne Monster Ork Sword Menacing kuvaus voi totta kai olla edelleen yksityiskohtaisempi. Käytän edelleen konseptitaidetta ja neljäsuudetta. Kuten aiemmillekin, teen taas duplikaatin tästä olemassa olevasta sivusta, jotta minun ei tarvitse tekstikenttien kanssa säätää. Ja tässä tapauksessa tuon täältä uuden kuvan ja korvaan kuvan nopeammalla keinolla. Nimittäin kun sinulla on jo kuva täällä, voit raahata toisen kuvan sen päälle ja tällä tavalla korvata sen, jolloin uutta kuvaa ei tarvitse edes sijoittaa kunnolla paikalleen. Automatiikka hoitaa sen kirjoitan tänne taas tekstin. Tällä tavalla on erittäin helppo rakentaa kuvia erilaisista hahmoista, ja tässä tapauksessa myös olinnoista, mitä pelaajat kohtavat. Otetaanpa sitten vielä tyhjä sivu. Komennan sitten aloita alusta, syötän tänne sopivat avainsanat, tässä tapauksessa RPG Dungeon Eerie Rundown Old The Torches, tyyleistä valitsen konseptitaiteen, mutta tällä kertaa valitsen vaakasuuntaisen kuvasuhteen, ja komennan sitten luo oma kuvasi. Vaakasuuntaisella kuvasuhteella saan jotain, mikä sopii maisemalle paremmin. Mikäli haluat kirjoittaa jotain kuvan rinnalle, napsauta kuva jo tuossa esille, kuten aikaisemminkin. Mikäli haluat näyttää kuvan täydellä ruudulla, raahaa kuva täältä ja se tuon reunan päälle ja saat kuvan tällä tavalla sijoitettua täyden ruudun kokoiseksi. Pane merkille, näissä avainsanoissa voi olla pikkutarkempikin, jos haluat kuvata tietynlaisen tilanteen, kuvaa tänne tarkasti se, minkälaisen ympäristön haluat. Luonnollisesti voit luoda tällaisia sivuja enemmänkin. Lisään tänne uuden sivun ja tuon sinne toisen kuvan, minkä tämä automatiikka tässä nyt loi ja tällä tavalla voit rakentaa itsellesi esityksen, joka on täynnä pelaajille näytettävää materiaalia. Miten sitten näytät tämän materiaalin pelaajille? Kanvassa on sisäänrakennettu tekniikka tähän. Komennat täältä ylhäältä nimittäin Esitä, ja voit sitten valita erilaisista vaihtoehdoista. Jos sinulla on vain yksi näyttö ja haluat kääntää se vaikka pelaajille, valitse Esitä koko näyttö. Jos sinulla on kaksi näyttöä, kuten vaikkapa projektori, valitse Esittäjänäkyä. Komennat valittuasi Esitä, ja pääset näyttämään materiaalia Voit käyttää hiirtä ja alalaidasta löytyviä kontrolleja, tai ihan vaan nuolinäppäimiä näppäimistöllä vaihtaaksesi kuvasta toiseen, näyttääksesi sen, mitä milloinkin haluat esitellä. Paina Escape ja keskeyttääksesi esitys. Tämä vaikeampaa ei luoda erilaista taustamateriaalia roolipeleihin, käyttäen kanvaa ja sen sisäänrakennettua tekoälyä. Tämä on paljon parempi vaihtoehto kuin ehkäpä Googlella hakea yleisiä kuvia ja sitten käyttää vähän niin kuin jonkun toisen visiota omissa noissa peleissäsi. Mutta tällä tavalla, jos ei oma taide riitä, pystyt rakentamaan tekoälyllä materiaalia roolipeleihin ilmaisen kanvan avulla. Toivottavasti tästä vinkistä oli hyötyä. Mikäli oli, muista käydä tykkäämässä tästä videosta ja jakaa se eteenpäin, että muutkin pääsevät siitä nauttimaan. Nämä auttavat myös kanavani kasvamaan ja olen niistä hyvin kiitollinen. Voit myös käydä tilaamassa kanavani, sillä tavalla saat uusia digitaitovinkkejä joka ikinen päivä omaan somesyötteeseesi. Teit mitä teit, toivottavasti videosta oli hyötyä, ei muuta kuin mukavaa jatkoa se voi kiittää ja kuittaa.